Puutarhapalvelu Tampere, Pirkanmaa, Häme palveluksessanne autamme pihahoidollisissa tehtävissä muun muassa kirsikkapuiden istuttamisessa ja levittämisessä taloyhtiöidenne tai omakotitaloalueellenne tai rivitaloalueellenne tai muualle. Kuten näette, kirsikat kukkii ja tämä ennakoi erittäin hyvää kirsikkasatoa 2014 elokuusta alkaen. Ei muuta kuin valitsemaan pihaan näin kesäkuun taitteessa jopa pihaanne sopivia marjapuita, niin voitte nauttia myös aina tämmöisestä parin viikon kukkaloistosta toukokuussa. Oikein hyvää alkanutta kevättä ja marjaisaa hedelmäistä loppuvuotta sadonkorjuun merkeissä ja puutarhapalvelu, talonmiespalvelu Pirkanmaa käytettävissä. Käteismaksu ennakkomaksuna aina tilanteen mukaan. Heippa!